Moikka vaan ja tervetuloa Jääkiekko Day -vlogiin. Mä oon tosiaan Tommi Tiitta, eli DJ TT. Ja mä vlogaan teille nyt vähän millaista on olla jääkiekkojoukkue HPK on ottelu day. Mä ajattelin, että mä tähän alkuun vähän kerron ensin itsestäni. Eli mä oon tosiaan Tommi ja asun Turengissa. Ja oon 2000 vuonna syntynyt. Opiskelen tällä hetkellä liiketaloutta englanniksi, eli International Business. Valkeakoskella HAMKin alla on koulu, mutta Valkeakoskella on toimipiste. Mun toinen kausi HPK:lla DJ:nä. Nyt alan tekemään teille tällaista vlogia. Idea lähti oikeastaan muutaman sattumusten kautta tähän näin. Tavoitteena tässä vlogissa olisi kertoa vähän niin kuin My Day-tyyppisesti, että minkälaisia on pelipäivät. Ja sitten olisi tarkoitus tehdä Q&A-videoita, vähän vastailla teidän kysymyksiin ja sitten vähän kysellä teidän mielipiteitä, että mitä te haluaisitte täällä nähdä. Jonkun verran on tulossa myös behind the scenes-materiaalia, eli vähän pukukoppikäytävältä ja sitten vähän haastatteluja ja tämän tämmösiä. Tosi kiva, että olette siellä. Nyt tähän alkuun ensimmäiseen videoon, niin sen lisäksi, että mä esittelen itteni teille, niin meillä oli tässä vähän aika sitten 90-vuotisjuhlaturnaus, niin palataan hetkeksi niihin fiiliksi. Nyt on keskiviikko 7.8. ja on 2 päivää avajaisturnaukseen. Saatiin just tuossa Matin kanssa ohjelmoitua meille valotjuhlaturnausta varten. No niin, käytävältä löytyy haastatteluun Valtteri Puustinen. Miten on Valtterin alkukausi ja treenikausi lähtenyt käyntiin? Hyvin on lähtenyt käyntiin, että vähän erilainen kesä kuin normaalisti, että suoritettiin toi ja suoritetaan edelleen armeijaa, niin ei päästy joukkojen mukana olemaan kesällä, mutta ihan hyvää vaihtelua ja erilaista touhua siellä ja tietysti kovasti reenattiin, kun siirrettiin aikaa. Mutta ollaan toinen viikko joukkojen mukana tässä, niin hyvältä on tuntunut ja innolla on tulevia pelejä. Mites nyt on viikonloppuna juhlaturnaus? 90-vuotis HPK pitää tällaisen juhlaturnauksen, niin millä mietteellä, onko kiva pelata jo näin aikaisin harjoituspelejä vai olisiko kivempi sitten pelata vähän myöhemmin? Ja kivempi se on aina pelata kuin treenata. Siinähän sitä kehittyy ja vähän peliä kuntoon tätä sarjaa varten. On tosi mukaan, että on paljon pelejä täällä. No niin, hei kiitos tsemppiä. Kiitos. Hallilla saatu kaikki valmiiksi, kaikki toimii ja 56 minuuttia ensimmäisen pelin alkuun. No niin, nyt on ensimmäinen erä ekasta pelistä käyty läpi. Pelikans Sibiro 1-0 nyt. Pelikans teki tuohon erän loppuun johtomaaliin. Täällä menee kaikki hyvin. Yleisöä saapui hyvin paikalle ja ei muuta kuin kohti toista erää. No niin, täältä löytyi Frankfurt Löwenin maalivahti ja videovalmentaja Valtteri Salo. Kyllä. Tervetuloa meidän blogiin. Kiitos. Miten te olette nyt ollut täällä Hämeenlinnassa vähän pidemmän pätkän? Niin... Joo, maanantana tultiin. Ja... olette vähän pelaillut tässä? Vähän reenailtu ja pelaillut. No niin, joo. Ihan siisti kyllä olla täällä taas. Joo. Miten teillä on aika suomalaispainotteinen teidän valmentaja? Kaarti. Mistä moin? No oikeastaan kaikki lähti siitä liikkeelle, että tämä meidän GM tässä näin, niin se on tämän B-junioreiden valmentaja, päävalmentaja Kujalan Janne. Okay. Tosi hyvä niin kuin ystävä ja pelikaveri, ja Franssi sitten kävi täällä vuosien mittaan pariin kertaan ja tykästi meidän touhuun ja siellä ollaan nyt. Niin. Ihan siisti homma, että saatiin Hämeenlinnan mafia sinne ja homma toimii. Joo. Huollosta lähtien myös. Niin. Teillä on hämeenlinnalaiset edustus niin kuin vahvasti. Kyllä. Kaikki on niin kuin vielä niin kuin oikein paljasjalkaisia hämeenlinnalaisia. Joo. Mites teillä viime kausi meni ihan sinällään putkeen? No meni sinällään putkeen. Tietysti se
kirkas jäi saavuttamatta. Niin, niin, että hopeita tuli sieltä niin, kaulaa. Niin, kyllä, kyllä. Ensi kaudella lähdetään sitä kirkasta. Niin, niin, totta kai. Se on se tavoite, totta kai. Ei muuta, mutta hei Tsemia, ensi kauteen ja teillä on kohta peli tossa noin. Juuri näin, juuri näin. Katsotaan, pystytään vähän venäläisiä poikia nippuun. Nimenomaan, yes. Yes. Nähdään Tsemia. Yes, kiitos. No niin, näin on saatu nyt tää kahden päivän uurastus pakettiin. HPK voitti tän leikkimielisen ottelun viime hetken maalilla 3-2. Ja nyt alan kasailemaan tästä kamoja. Otan kamat mukaan, mä menen ite vielä illaksi hääkeikalle tästä suoraan. Nyt on 5.9. torstaipäivä, kello on 12.55 ja me ollaan tässä hallilla. Tänään on ensimmäinen CHL-matsi kotona ja vastassa on HC Pilsen tsekeistä ja just ollaan laittamassa tuolla vähän lisää valoa kattoon. Ja kohta 7:00 alkaa matsi. No niin, kello on nyt 1:30. Kohdattiin tuossa pieni sellainen tekninen ongelma, yksi pistorasia tuosta vähän kräsähti ja siinä kräsähti samalla meikäläisen valopöytä ja valotietokone myös. Mutta onneksi puolessa tunnissa niin saatiin paikalle uusi lainaa, vähän isompi valopöytä, mikä mulla tässä oli. Tää ei tarvinnut tietokonetta sitten ollenkaan ja sillä pystyn operoimaan nyt sitten tämän päivän tästä näin. Kiitos Torvinen showtekniikalle, että tämä homma hoituu. Siellä on muutama tekniikko laittamassa nyt jotain valoja vielä ja mä oon tässä yläkerrassa ja ne tulee kohta kans tänne yläkertaan ja sieltä saatiin nopealla varoitusajalla niin uusi valotiski meille käyttöön tähän näin, niin saadaan suoritettua peli. Nää välillä käy tälleen, että ei meidän asiat niinku, ei oo ruusuilla tanssimista, mutta hyvä, että näitäkin vastoinkäymisiä tulee. Niin ja hyvä, että tuli näin ajoissa, että ettei tullu lähempänä peliä. Tässä on onneksi vielä se kuitenkin se aika lailla 4.5 tuntia tohon ovien avautumiseen, niin tässä on vielä hyvin aikaa sitten valmistella vielä noin meidän valot käyttöön. Nyt ollaan saatu lamput takaisin ylös ja katsottu, että maalivalot on kohdallaan ja nyt tässä vielä testaillaan matskua. Ne laski vielä kuution tuolta alhaalta vähän alas ja mä vielä testailen meidän kuution käyttäjälle Tommille tässä vielä, että kaikki matskut toimii ja kohta alkaa peli. Ja tässä on nyt hyvä aikaa vähän sitten vielä ottaa helppoa ja syödä vähän ja katsella, että mikä täällä on. Täällä on hallissa muuten tunnelma. Hyvin on tulossa ilmeisesti väkeä tänään. Ainakin kuulin tuossa jotain pientä huhua, että ihan hyvin on myyty lippuja. Hyvä niin. Nää on hyviä ja kovatasoisia pelejä nää CHL-peli. Kilpailijaa siellä on. En mä näe. No niin, nyt on toinen erätauko alkanut. 9 minuuttia vielä jäljellä. Tässä vähän tällaista behind the scenes -materiaalia. Elikkä erätauolla meillä pyörii tällainen kuvaputki tuolla kuutiolla, jossa näkyy hashtag Champions Go Beyond. Ja se pyörii, näkyy tuolla noin ja sieltä pyörii ja tulee itse asiassa behind the scenes -materiaalina, se tulee tuolta mun tietokoneelta ja tällä hetkellä ja näkyy tuolla kuutiolla. Tällästä tää on kohta lähtee frisbees hampa käyntiin. Frisbee-kilpailu alkuun sellainen 2 minuuttia vielä ennen käymään oman frisbees-kioskista hakemasta, mutta ei sellaista ei ole.
row. Thank you. And Mr. Antti Pennanen. Kiitos, olitte Suomesta. Kyllä. Hei, kiitos, että katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit. Ja mikäli tykkäsit, niin paina tykkään-nappulaa. Kommentoi vähän, mitä olit mieltä, mitä haluaisit nähdä täällä. Niitä otetaan huomioon ja luetaan totta kai. Ja tilaa totta kai HPK:n kanava. Näitä mun videot tulee tänne säännöllisesti tänne HPK:n kanavalle, joten ei muuta kuin pysy taajuudella. Hinkkanen, miten sul menee?